TV. Se on asia, joka tuntuu mulle tosi etäiseltä, vaikka se on niin kuin joku 3 metrin päästä mun nenästä. Se on vaan kiistämätön fakta, että mä en katso telkkaria enää, ja vaikka multa löytyykin kaikki antennijohot ja muut, mä mieluummin suosin YouTubea tai jotain Netflixiä tai muuta suoratoista palvelua, mitä nyt on saatavilla. Näiden vuosien varrella, mitä mä oon nyt TVtä jonkun verran nähnyt, niin ne kanavat muistuttaa tosi paljon toisiaan. Kanavien ulkoasut on todella yksinkertaistettuja ja simppeleitä, ja ohjelmat on lähes aina samanlaisia. Ne on jonkin sortin helvetin turhia realiteja jostakin deittailuista tai jostain muusta vastaavasta, tai sit se on joku game show -tyylinen ohjelma tai elokuvien uusintoja. Mut jos mä lähden miettimään TV-kanavaa, joka aina tuntuu persoonalliselta ja erilaiselta, sen täytyy olla SubTV. Here's to another lousy millennium. ...2000-luku oli täällä ja Suomen TV-markkinoille suunniteltiin uutta kanavaa nimeltä TVTV. Sen tarkoitus oli näyttää erilaisia ohjelmia 24 tuntia vuorokaudessa. Ohjelmat lähinnä koostuivatkin MTV3 toiveuusinnoista, mutta ei se kanavan tulevaisuutta estänyt. TVTV jatkoi samalla nimellä vuoden, kunnes se vaihtui SubTV:ksi. Subin alkuperäinen kanavailme pursuaa persoonallisuutta ja antaa kanavalle hyvin uniikin ja futuristisen ulkonäön. Kanavan visuaalista ilmeestä vastasi Seppo Välimäki. Välimäki suunnitteli suurimman osan musiikista ja yleisilmeestä. Hänen käsialaa oli myös nämä öiset chat-ohjelmien designit, jotka siis pyöri silloin, kun mitään muuta ohjelmaa ei näkynyt. Tosin mun täytyy kyllä myöntää, että mä muistan paljon paremmin Subin kuutioilmeen, josta vastasi taas Red Bee-niminen yritys. Kanavan ilme oli toinen puolisko, mutta se mikä SubTVn sai tuntuun ihan omalta jutultaan, oli kyllä sen ohjelma. CSI Miami, lauantaisin 9:ltä Subilla. Kun aikoinaan käänsi kanavaa Subille, vastassa oli laaja valikoima ohjelmia, niin kotimaisia kuin ulkomaalaisiakin. Luvassa oli piirrettyjä, animea, komediaa, draamaa ja jopa vapaa painia. Ohjelmia siis riitti laidasta laitaa, mutta millainen oli Subin suomalainen tarjonta? Subin vanhin ja ehkä tunnetuin ohjelma on Mad Ventures. Mä en aikanaan, kun sitä tuli telkkarista, mä en sitä katsonut, enkä ennen tätä videota ollut katsonut tätä sarjaa. Mutta kun mä aloin tätä videota tekemään, niin oli siihen pakko tutustua ja ei se turhaan ole suosittu. Mistä tämä ohjelma kertoo? No, se kertoo 2 travellerin, Rikun ja Tunnan, seikkailusta ympäri maailmaa, kun tämä kaksikko kuvaa niiden seikkailuja eri maan osissa ja näyttää sieltä niin kuin kulttuuria ja ylipäätänsä antaa matkavinkkejä tämmöisille travellereille. Reissun onnistumisen turvaamiseksi pitää kääntyä myös Buddan puoleen. Oho, apinanussi, näet sä? Apinanussi, mun vedet! Tämmöiseksi 2000-luvun alun ohjelmaksi mä yllätyin, miten tää oli editoitu. Tässä oli todella nopeatempoista ja erittäin mielenkiintoista editointia. Musiikkivalinnatkin oli semmoista tosi underground, hip-hop, teknotyylistä musiikkia. Riku ja Tunna on erittäin hyvä kaksikko, josta mä tykkään todella paljon. Me otetaan nyt skaba. Kumpi joutuu safkaamaan aivot ja silmät ja kielet ja kaiken tämän shaitin? Ja häviäjä, joka häviää kivisakset paperit pelin, tulee olemaan se, joka vetää naamariin noin jutut. Vaikka Riku Rantala onkin enemmän tässä sarjassa niin kuin juontajan roolissa ja enemmän kamera edessä perseilemässä, myös Tunna saa oman osansa tästä perseilystä. 1, 2, 3! Mä Tensors on todella rento ja omanlainen sarja, jota mä todellakin suosittelen katsomaan.
hauskoja hetkiä löytyy ja todella semmosia todentuntuisia hetkiä, koska tässä on tosiaan vaan nämä kaksi äijää kuvaamassa niiden omia sekoilujaan 8 kuukauden ajalta, jos mä nyt oikein muistan. Erittäin viihdyttävä sarja. Tällaisen koiransyöntirealitin vastapainona tuleekin sarja, joka on tämmöistä paskarealitia. Nimittäin Big Brother. Yli huomenna se alkaa. Big Brother on ohjelma, jossa ihmisiä tungetaan pieneen tilaan ja ne yrittää selviytyä siellä pisimpään. Ja se, joka jää taloon viimeisenä, voittaa 50 000 euroa. Ja tämän ohjelman idea meille tarjosi Ruotsi. Mitä vittua? Oikeesti tää vitun intro. Todella tämmöstä itkyä, rock-henkistä musiikkia ja vitun hulluja visuaalisia efektejä, että on niin teknistä ja kaikkea, mutta on toi yllättävän tommonen niin kuin, no, ajan henkeen sopiva. Big Brotherista tuli aika monta kautta. Oliko jopa 2011 vuoteen asti tuli melkein joka vuosi. En itse asiassa muista, koska mä en tätä niin tarkkaan kattonut, vaan se oli enemmänkin mun äiti, joka sitä kattoi. Mutta kyllä mä muistan, että se joka vuosi sitä jollain tasolla seurasi, joten kai se oli jollain tasolla viihdyttävää, mä en tiedä. Mitä mä ymmärsin, niin ainakin näillä ensimmäisillä kausilla porukkaa juotettiin lähes joka viikko vittu känniin. Tai ne oli koko ajan humalassa siellä, joten se on jonkin sortin kontenttia. Kuuntelee, mitä sä olet olevan? Älä yhtään iso. Mikä sä olet? Päiväkirja. Ai jumalauta. Hei. Jumalauta, hei oikeasti. Mikä vittu sä olet olevan? Nyt riittää. Sekunaa. Joo. Mun ehdoton suosikki näistä kaikista Big Brother-kausista on kyllä Julkis BP, koska siellä on aikamoista sekoilua ollut, ja nyt mitä pari klippiä mä olin siitä nähnyt, ne on aika vitun hyviä. Ensinnäkin yksi legendaarinen klippi on se, kun Frederick yllyttää Andy McCoyn raivoamaan DJ:lle. Hyvä, nyt sano sille, nyt sano. Täällä lyö sitä, hei. Vitun kusipää, jos mä näen sut stadis, mä tapan sut. Sä skulat skeidaa, vittu, älä tää rikota vitun maskiina. Andy fuck boy menee ja fucks the boy up. Ja toinen vitu hyvä klippi on se, kun joku vitun taikuri vetää jotkut helvetin maailmanloppupsykoosit. Tää maailma on menetetty. Kaikki on vaan pelkkää lopun alkua. Ja aina väri, minkä me näemme silmissämme, on veri. Tässä on enää 6 ennustusta tämän jälkeen. Tämä 7. ennustus oli tämä BB-talo. Hei. Jos kerran suutelette mun käsiä, niin voitte saada 100 vuotta lisää elinaikaa. Ja päättää sen hullut selitykset tähän. Kato Terminator 3, sä tiedät mitä tulee olemaan se elämä. Terminaattor 3. Vitut kaikista uskonnoista ja ennustuksista. Terminaattor 3 on vastaus kaikkeen. Tämä on se syy, miksi mä saan uida, miksi mä saan vittu laulaa, valaisit meitä ja minua näin, mitä, 6 vuotta myöhemmin. Big Brother teki Suomen kansalle selväksi 2 asiaa. Sen, että kysyntää tällaiselle paskalle on, ja sen, että kuka tahansa voi seota, kun on pitkään suljetussa tilassa. Koronavitsi. Tilaa moniääninen soittoääni Irinan 10 kirosanaa. Lähetä viesti musa väli S1 numeroon 173317 ja liityt Club Zediin. FC Nörtit. Tästä nimestä voi huomata, että kyseessä on tosiaan 2000-luvun alun TV-ohjelma. Koska ensinnäkin käytetään sanaa nörtit ja ne pelaa jalkapalloa.
aivan helvetin loistava idea. Ja tääkin on just jostain ulkomailta otettu konsepti ja tuotu vaan Suomeen. Eli ideana on se, että tällaiset nörtit pelaa jalkapalloa, koska e-urheilua ei ollut olemassa silloin. Me löysimme 16 epäurheilullista nuorta miestä, jotka ovat ihan vaan rehellisesti nörttejä. Sosiaalielämä niin kuin tapahtuu tietokoneen kautta. Kaiken tämän kommelluksen jalkapallosekoilun kautta nämä tyypit pääs tekemään vittu Popedan kanssa biisin. Mä en yhtään tiedä, mitä tekemistä Popedalla on jalkapallon tai nörttien kanssa, mutta silti se biisi tehtiin ja se kuulostaa tältä. Ei pärjää örkit. Mun lukee tässä skriptissä, että esität tää. Miten sä esität sen? Nörtti, siinä ei paljon jalkapalloskillsia ja flexata, kun tulee vittu örkki, saatana, iso vitun, 2-3 kilometriä pitkä. Se on jättiläinen. Örkki voittaa koko matsin. Yksin. Jalkapallo on ihan paskapeli. Nyt siirrytään haisevista nörteistä oikeaan reality-sarjaan, jossa kisataan 40 000 eurosta ja studiona toimii baari. Ohjelman nimihän on Baari. Joo, se on sen nimi. Tässä itse sarjassa on ideana, että ihmiset tekee erilaisia tehtäviä ja yleisö sitten päättää, kuka suoritui näistä tehtävistä parhaiten. Ja nämä tehtävät on baariin liittyviä, mutta jotkut tehtävät menee niin kauas tästä baariteemasta, että niillä on niinku deatan ohut syy, että ne edes mitenkään voi liittyä baariin. No niin kaukaa haettua. Kuuki on lähempänä. Ihan oikeesti. Siis niinku esimerkiksi yksi tehtävä on toimia Seiskan toimittajana, ja se ei liity baariin paljon mitenkään. Ainoa, miten Seiskan toimittaja baari liittyy yhteen, on se, että joku saatanan julkis tulee baarista ja örveltää jotakin, että paskoin lattialle baarissa. Ja sitten siellä on joku, että Esko Kovero väänsi paskat lattialle. Tai sitten toinen esimerkki on pizzerian niin kuin pyörittäminen. Miten se liittyy baariin? Tämän ohjelman nimi ei ole pizzeria, vaan sen nimi on baari. Mitähän vittua. Tästä ohjelmasta ei suomeksi löytynyt mitään klippejä mistään YouTubesta, ei edes traileria tai mitään. Ainoa niin kun somesta, mitä tästä löytyi, oli se, että joku tyyppi lensi ulos tosta sarjasta, koska se oli hakannut jonkun kuvaajan. Vaikka se oli todellisuudessa mennyt silleen, että se oli ollut kusella, joku kuvaaja oli tullut kuvaan sitä, kun se oli kusella. Mitä vittua. Sitten se oli työntänyt sen pois. Ja kai sillä meni jotakin paskaa tai kusta siihen kameran linssiin, niin se tyyppi lensi ulos. Ei se kuvaaja, vaan se, joka työnsi sitä kuvaajaa pois. Että älä vittu kuvaa mun jättikyrpääni täällä vessassa. Mutta nyt tulee tärkeä kysymys. Oletteko koskaan miettineet, miksi Kouvola on paska kaupunki? Koska mä en todellakaan ole, eikä mä oikeastaan kiinnosta, mutta sen meille kuitenkin kertoo Ari Peltonen ja paskareissu. Ohjelmassa on idea se, että Ari Peltonen käy 10 eri kaupungissa ja yrittää selvittää, miksi ne on paskoja. Ja oikeastaan humoristisen tästä sarjasta tekee sen, että tää Ari on todella awkwardi sen kaikissa, mitä se tekee. Sen persoonallisuus on hyvin mielenkiintoinen ja kaikki muut ihmiset reagoi tosi normaalisti siihen sen tosi outoon ja erilaiseen persoonaan. Tässä on tämmönen kieliposkella meininki, josta mä tietyllä tasolla tykkään. Koska meikäläinen aikoo osallistua löylynheiton MM-kilpailuun, niin sitä ennen pitää käydä tekemässä lääkärin tarkastus, eli meikäläinen käy Heinolan jossakin ensiapukeskus tai mikä helvetti täällä onkaan.
Tervehdys, idiotit! Hyvää päivää, Ari! Päästäks me faneiksi valtioon? Joo! Ari impro suurimman osan sen kaikista laineista ja jutuista, mitä se tekee. Et se etsii jonkun random haastateltavan jostain, sitten ok. Ja se, mikä kans kertoo tästä ohjelman laadusta, on se, että niiden piti kuvata 10 jaksoa tätä. Ne oli unohtanut 10 kaupunkia ja niillä oli kuvattuna 9 kaupunkia. Se on sille, että fuck! Meidän pitää kuvata vielä yksi kaupunki. Mikä on paska kaupunki? Mihin me voitais mennä? Ja sitten tää kameramies oli ilmeisesti kotoisin Vantaalta, joten ne meni Vantaalle kuvaan sen vikajakson. En yllättynyt, että sekin kuului tähän paska kaupunki rankingiin. Poliisi! Iltaa! Mä näin tuossa vähän aikaa sitten semmosen mopojätkän liikkuvan aika nopeita kyytiä, niin saitteko te sen kiinni? Tällä kertaa jää saanut. Ai perskulle soiko, te ette saanut jumalauta sitä pikku prätkäjätkää kiinni. Onko toi nyt aika kehnoa mun mielestä? Ota sinä se kiinni ja tuo se meille. Okei! Okay. Ja aika saman henkistä ohjelmaa on myös Sarkus Poussan hostaama Jokainen vieras on laulun arvoinen, jossa oli ideana se, että tän äijän kanssa tehdään joku biisi, ja se on oikeastaan siinä. Ja tää kielipuskella meininki tuo näihin ohjelmiin todella paljon viihdearvoa, tai semmoista, mistä mä tykkään, koska nää on vähän semmoista myötähäpeän meininkiä, mutta ei semmoista, että yritetään olla muka hauskoja, vaan ollaan silleen, ollaan niin huonoja, että ne on hyviä. Ainoa jakso tästä sarjasta on Tommi Evilästä, ja ainakin se alkuhaastattelu, mitä on jossain pituushyppypaikalla kuvattu, on semi-akvordi. Me pienet pelinappulat tässä maailmankaikkeudessa, niin me ollaan nyt ajauduttu just tänä päivänä tähän samaan ohjelmaan tekee yhdessä yhteinen laulu. Maapallon pikku muurahaiset. Mitä tunteita herättää sussa? Teillä on kyllä aika kova luottamus meinaa. En mä niinku rehellisesti sanottuna, niin musiikki ei. En tiedä. En laulaa, en osaa, en mitään. Ja kun näitä ohjelmia katsoo, mä en välttämättä näkisi näitä nykyään telkkarissa, että ne on enemmän semmoista niin kuin hyvänhenkistä, erikoiset ihmiset meininkiä, niin kuin jos joku huutokauppakeisari tai joku tommonen, että sama henki ehkä löytyy, mutta ei niin outoja ideoita, että niissä on joku selvä juttu, mitä havitellaan, eikä esimerkiksi se, että käydään vaan eri kaupungissa, koska ne on kuulemma paskoja, että toi on tosi outo konsepti ohjelmalle. Sitten meillä on käsittelyssä Piiri, suomalainen haamuohjelma. Perusjakso menee aika lailla näin. Esitellään paikka, missä kummittelee, ja sitten ollaan haastateltu ihmisiä, jotka siellä on nähnyt näitä kummituksia. Isätön vastasyntynyt lapsi on tuonne suohon haudattu, ja eläimet on jäätynyt lattian jaloistaan. Ja sen oven takana on ullakko. Ja sinne en suosittele menemään. Se on sotkunnan. Siellä ei siivottu vittu moneen vuoteen. Älä mene sinne. Seuraavaksi on Medio Maria Pennasen vuoro tutustua taloon. Sitten paikalle menee juontaja, joku random medio tai vastaava, joka ei ennen tätä menoa tiedä siitä paikasta mitään. Ja sitten vaan tunnustelee kaiken silleen, okei, täällä kuoli joku tos noin. Ja se on haamushow, että se on aika tommoista niin kuin bullshittausta ja dramatisointia ihan helvetisti, että jos joku vaikka yskäsee siellä taustalla, niin se voidaan pistää kummituksen syyksi, koska kuka nyt oikeasti yskii, mitä vittua, se on kummitus. Mutta joo, aika lailla tämmönen perus haamushow, jossa ehkä pelottivinta on se, että se on oikeasti tehty. Se on rivo, se on raa, se on hullu, se on hauska, se on dudes. Ehkä yksi isoimpia lapsuuden kulmakiviä, vaikka mä en mitään pikku dudesoneita leikkynytkään, niin kyllä mä silti muistan, että karkkikippo kädessä siellä katsottiin dudesoneita ihan innoissaan. Vaaralliset stuntit ja pienemmät sekoilut oli kyllä vitun parasta viihdettä siihen aikaan. Ja Dudesonien tämmönen veljellinen henki oli kans kyllä semmonen todella hauska
Suurimmalti osalti kaikki otettiin vitsinä, mutta jos oli vakavampia juttuja, se sitten otettiin vakavasti, eikä vaan naurettu, että sillä murtu käsi. Tilanteet näytettiin vakavina, kun ne oli vakavia, ja se auttoi tosi paljon inhimillistämään näitä tyyppejä. Se ei ollut vaan semmoinen niin kuin parhaat palat sikoilua. Dudsoneita alettiin Subilla näyttää vasta kolmannesta kaudesta lähtien, sitä ennen ne oli ollut nelosella. Täällä kolmannella kaudella tuli tutuksi sellaiset konseptit, kuten seuraa johtajaa, astronautit tai Jarpin peukalon paluu. Dudsonit on kyllä yksi ikonisimpia ohjelmia suomalaisessa ohjelmahistoriassa ikinä. Mikään ei ole viihdyttävämpää kuin katsoa, kun kaksi kaverusta on tukehtumassa häkämyrkytykseen palaavan auton sisällä. Se on todellista suomalaista viihdettä. Missä sellaiset ohjelmat ovat? Kysympä vaan. Jukistaal on Jukka Rasilan sketsiohjelma, joka ei ole erityisen hauska. Ainoa asia, mikä mulle jäi siitä oikeastaan mieleen, on se sen logo. That's it. Röyhkeä kotimainen piilokamera. Teräspallit on pränkkiohjelma, jossa kilpailijat tekee käytännön piloja tai muuta rivoa tai härskiä ja isoin mulkku voittaa. Teräspallit. Mä keksin ton vitsin aika ite, että ihan hauska. Ja kuka voikaan unohtaa nämä klassikot pränkit, kuten vanhukset panee. Tää täytyy kokeilla ihan perusteellisesti. Siis vanhukset harrastaa seksiä. Mitä vittua? Piru heittää paskaa konepellille. Trollataan vartijaa. Isketään toisen mies. Ois tähän voinut laittaa mulle vähän orkosta? No ei se oikein nyt voi laittaa. Tai Dudsonit. Tämä oli taas sen tason ohjelma, jossa yritettiin olla todella roiseja ja härskejä ja tuoda sen avulla viihdettä ihmisille, mutta enemmän se toi vaan myötähäpeää. Saattaa tällä olla jonkin sortin vaikutusta mun aivoihin, kun tää kuitenkin jäi mun mieleen. Mä en enää näe vanhuksia samalla tavalla. Nykyään Subi on tylsän selkeä kaapelikanava, siinä missä muutkin. Tietenkään gameshowt ja deittiohjelmat ei ole poistuneet, mutta persoonallisuus ja semmoinen identiteetti kyllä puuttuu. Siinä missä Subi oli vielä 10 vuotta sitten futuristisen uniikki kanava ihan omalla tarjonnallaan, on se nyt muovautunut paljon yleisempään ja selkeämpään muotoon. Toki tää kanava on nyt ehkä katsoja ystävällisempi ja paljon helposti lähestyttävämpi, mutta siitä puuttuu aika paljon persoonaa. Toki Dudsonit ja Madventures äijät on vielä olemassa ja tekee sisältöä, mutta ei se nykyinen sisältö mua vaan hirveästi kiinnosta. Tätä videota tehdessä mä huomasin tosi paljon yhtäläisyyksiä Subin vanhassa ohjelmistossa ja YouTubessa. Noloja haastiksia, pienen budjetin ohjelmia, niitä voi helposti verrata YouTubessa olevaan sisältöön. Eli sanotaanko näin, että tällainen media ei ole kuollut, vaan ehkä pikemminkin siirtynyt ja kehittynyt. Kuten jokainen aikakausi tulee loppuun, niin myös Subilla kävi. Tämä oli SubTVn nousu ja tuho. Vittu, kun on dramaattinen oikeesti. Tuli kuuma räts-debyytti-albumi. Pistalaatopaikoilta ja levyliikkeistä